julkaista tätä. Eikä nää mennä ollenkaan julkaista tätä fyysisenä. No. Se, että olette katsoneet... Kuka ikinä juhka... Vitun paskat. Katso äiti. Olet melkein parantunut. Ja sitten hautaan sen. Ja niin. Huomenta, vittu huomenta. Hei, tossa on vielä liian vittu läjä tommosia tiloja. No, vitsinä. Kuka ikinä vittu. Mikä vittu toi on? No niin, huomenta vaan kaikille.